nhìn đây nè. Daniel, Justo. Nani? Daniel. Hän kaikki veli. Oota, mä tiedän mitä mä otan. Hei. Daniel, Kosovo. Nani? Mà thay mê chào. Daniel. Anh nè. Dani. Kato tänne. 4 poikaa ja 1 tyttö on vaan. Vinne on Nó poikia. Rita alle. Hyvä. No poi voi. Vinne on prinssiisa. Rồi. Nó Rita. Oh, no niin. Choppi. Choppi. Niin oma minä kanssa. Ota videon tässä. Choppi. Ota edes kiinni. Ota kuva. Tuohon pitää tarjottua. Tuo kan. Ei. Oli kato. Suko. Otan sen nyt kakusta kiinni vai? Jaksaa, okei. Okei, Vilin kantaa. No niin, tule. Ottakaa kakusta ja Vilin. No, Vilin kantaa kakku, no. Käsi siellä vaan. Oi jaa, Nhớ lên nhìn đây nè. Reippaat. Voit varmaan pitää näin aikaa. No jaksa. Okei, kuulta näin sitten.